Kirja on kuin hyvä elämänkumppani. Se auttaa, lohduttaa, viihdyttää, opettaa ja antaa elämyksiä. Pane mielen ja mielikuvituksen lentämään ja auttaa unohtamaan. Ilman kirjoja elämä olisi tylsää ja puolinaista. 1800-luvun lopulla Suomessa oli vain noin 50 kirjakauppaa. Turussa kirjoja oli painettu ja myyty jo yli 250 vuotta. Turun suomenkielinen sivistyneistö koki tärkeäksi oman kirjakaupan perustamisen. Kansanvalistushengessä haluttiin paikkakunnalle saada kansallinen kirjakauppayhtiö. Lukuharrastus levisi myös muihin kansalaispiireihin ja aloitteen kirjakaupan perustamisesta teki kansakoulun opettaja Juho Nikko. Saatuaan painoasiain ylihallituksen luvan kirjakaupan pitoon, Turun kansallinen kirjakauppa aloitti toimintansa vuonna 1899. Kirjakauppaa varten vuokrattiin huoneisto Linnankatu 16 ja talon rakennuttajan Petreliuksen kuoltua koko rakennus siirtyi kirjakaupan omistukseen. Vasta 21 vuotta täyttänyt Yrjö Korte valittiin yrityksen toimitusjohtajaksi vuonna 1906. Hän oli aloittanut Kansallisessa jo 14-vuotiaana ja toimi sen hallituksessa kuolemaansa saakka vuoteen 1979. Kirjakauppa menestyi ja sai tunnustusta maan tärkeimmiltä kustantajilta esimerkillisesti hoidettuna kirjakauppana. Liike laajeni vähitellen ja pian sen palveluksessa oli jo 8 henkilöä. Kirjakauppa kehittyi Helsingin ulkopuolella toimivista kirjakaupoista maamme suurimmaksi. Kotimaisen kirjallisuuden arvostaminen oli nuoressa tasavallassa korkealla. Turkulaiseen kulttuurielämään kuuluivat kirjallisuusviikot ja kirjallisuusmatineat, joita Kansallinen oli tukemassa tai järjestämässä. Sotavuodet ja sodan jälkeinen aika olivat kirja-alan kultakautta. Painokset loppuivat usein kesken. Turku on aina ollut koulu- ja yliopistokaupunki, ja Turkuun on tultu opiskelemaan ympäri Suomea. Kansallinen kirjakauppa on palvellut yli vuosisadan ajan alati uusia opiskelijapolvia sekä lukiolaisia ja ammattiin valmistautuneita perinteisenä oppikirjakauppana. Kansallisen opintotili on tuttu monelle turkulaiselle opiskelijalle useammassa sukupolvessa. Kansallinen kirjakauppa perusti sivuliikkeen Hämeenkadulle yliopiston siirryttyä nykyiselle paikalleen. Liike palvelee edelleen opiskelijoita, alueen asukkaita ja yrityksiä sekä yliopistollisen keskussairaalan henkilökuntaa ja vierailijoita. Liikkeen valikoima onkin 60 vuoden aikana muodostunut lähialueen ihmisten ja yritysten tarpeita kuunnellen. Toimitusjohtajaksi tuli vuonna 1961 ekonomi Eero Korte, jonka aikana pääliike laajeni koko katutason kattavaksi ja uusia liikkeitä avattiin. Korte toteutti kiinteistössä perustusten suurremontin. Samalla kellarin vanhoihin holveihin voitiin raivata matalien varastohuoneiden paikalle tunnelmalliset ravintolatilat. Korte jäi eläkkeelle vuonna 1990. Hallinnon pitkäjänteisyyttä kuvastaa se, että yrityksellä on ollut vain 2 toimitusjohtajan vaihdosta yli 120 vuoteen. Eero Korten jälkeen hänen 3 tytärtään Tuula, Paula ja Aila jatkoivat yrityksen toimintaa. Toimitusjohtajana jatkoi Paula Palmroth. Turun kansallinen kirjakauppa siirtyi toiselle vuosisadalleen ja samalla myös uudelle vuosituhannelle laajentuneena ja uudistuneena. Toimintamme on jakaantunut 3 eri osa-alueeseen. Meillä on kirjakauppa, paperi- ja toimistotukkumyynti, tietokone sekä ratkaisumyynti. Nämä eri osa-alueet tukevat toisiaan. Kaupungin väkiluvun kasvu merkitsi uusien asumalähiöiden syntyä.
Turun länsipuolen asukkaita syntyi palvelemaan kauppapaikka Länsikeskus, jossa Kansallinen avasi liikkeen vuonna 1989. Nykyään liike sijaitsee tien vastakkaisella puolella ison marketin vilkkaalla kauppakäytävällä. Kansallinen kirjakauppa on perustamisestaan asti palvellut myös yritysasiakkaita. 1960-luvulla paperi- ja toimistotarvikeosastoa laajennettiin ja uusi erillinen osasto avattiin 1970-luvun alkupuolella ja näin kirjakauppa otti koko katutason käyttöönsä. Tarvittiin tilaa laajentuvalle valikoimalle, kuten elektroniset laskimet ja kirjoituskoneet. Samalla luotiin pohja nykyiselle toimistotukkumyynnille Turun alueen yrityksille, laitoksille ja yhteisöille. 1980-luvun alussa alettiin myydä kotitietokoneita. Ja niin samoista ovista kannettiinkin sisään viimeisintä tietotekniikkaa. Tietokoneita ohjelmistoineen ja peleineen, kannettavia tietokoneita, skannereita ja lasereita. Tietokonemyynti kasvoi nopeasti ja sen yritysmyyntiä hoitamaan perustettiin Datainfo 90-luvun alussa. Tänä päivänä Datataito hoitaa ICT-tuotteiden ja palveluiden myynnin. Kansallinen avasi ensimmäisenä Suomessa kirjojen verkkokaupan vuonna 1996 juhlallisesti Turun kirjamessuilla rouva Eeva Ahtisaaren toimiessa avaajana. Tänä päivänä käytössä on verkkokaupan 3. versio kansallinen.fi, jossa on kirjojen lisäksi kasvavana osana laaja valikoima niin paperi- kuin toimistotarvikkeita sekä kuluttajille suunnattuja harrastetuotteita. 80-luvulla alkaneet suorapostitukset kotitalouksille ovat nykyään muuttuneet sähköisiksi kirjeiksi ja somemainoksiksi. Sosiaalisen median ja verkkokaupan kautta tavoitamme asiakkaita ympäri Suomen ja jopa maailmankin. Kansallinen kirjakauppa on halunnut luoda elävän yhteyden kirjailijoiden ja lukijoiden välillä. Vuosikymmenten aikana presidentti Mauno Koiviston, jalkaväen kenraali Adolf Ehrnroothin ja taiteilija Mauri Kunnaksen kirjailijavierailut ovat jääneet useiden mieliin. Kansallisessa on vuosikymmenten saatossa järjestetty lukuisia kirjan julkistamistilaisuuksia, kirjaesittelyjä ja asiakasiltoja. Kirjakaupan elokuinen Taiteiden yön tapahtuma on suosittu lukuisine kirjailijavieraineen. Tunnelmallinen takapiha avataan kohtaamispaikaksi. Voidaan sanoa, että kansallinen kirjakauppa on säilynyt elinvoimaisena kaikki nämä vuodet olemalla aina valmis muutokseen. Kaiken toimintamme lähtökohtana on aina ollut ja tulee olemaan asiakkaiden tyytyväisyys, joka ansaitaan ainoastaan ja vain hyvällä ja asiantuntevalla palvelulla. Kirjakauppa on aktiivisesti osallistunut eri messuihin ja näin markkinoinut liikkeitään ja kohdannut asiakkaitaan. Jo 60-luvulla kirjakaupalla oli oma messukoju Samppalinnan-mäellä. Sitä seurasivat Kupittaalla Merikutsu ja toimistotarvikemessut. Tänä päivänä Turun kansainväliset kirjamessut on tärkeä ohjelmallinen kulttuuritapahtuma, jossa kirjakaupalla on ollut osasto kaikki nämä vuodet. Kirjakauppa-ala on liiketoiminnan ja kulttuurin yhdistämistä, joka tänä päivänä vaatii muutoskykyä. Kiihtyvän elämäntahdin pyörteissä ihmiset edelleen kaipaavat sekä uutta tietoa että kirjallisuuden suomia elämyksiä ja rauhoittumisen hetkiä. Yrityksen arvot, kuten luotettavuus, turvallisuus ja hyvä yhteistyökumppanuus, ovat varmasti avain menestykseen ja pitkiin asiakassuhteisiin. Kiitos kuuluu teille, hyvät asiakkaamme.